Moi morovan kaikessa Viltsu taas tässä ja tänään ajattelin arvostella tällaisen tuotteen. Elikkäs. Tänään arvostellaan tämmönen tuote. Tää on uuska arvostelu taas, kun ajattelin, kun en oo tästä tehnyt. Tää yhdesti tein tästä videoa, mutta se kusi se video, että siitä en tehnyt. Mutta tänään on vuorossa tämmönen tuote kuin Siberian punainen Extremely Strong Fight Dry Portion. Joo. Voitais aloittaa tää arvostelu. Katsotaan kiekon ulkonäköä. Kiekon etuosa. Se on punainen siinä Siberia Extremely Strong Fight Dry Portion 80C. Joo. Sivussa ei sen kummempaa 16G kiekko. 16 GR kiekko ja ihan perus samat varoitukset kuin joka saatanan kiekossa. Ja pohjassa kanssa on samat peruspaskat. Joo, katsotaan sitten tää. Herrasmiesokero, miten iso tää on. Se ei oo kauhean iso, saman kokoinen kuin CD:ssä, eli tänne mahtuu semmosen 4-5 jäljiä. Ei oo kauhean iso, mutta samanlainen kuin CD:ssä, joo. Sitten voitais avata tää kiekko, katsotaan tarvitseeko. Siberian kiekot on mulle silleen vaikeeta, että nää ei heti aukee. Näihin tarvitsee jotain apuvälinettä sitten. Kato kun tää on niin. Mä otan heti, niin ei mene kauaa tossa saa auki. Kun tää Siberian kiekot, CD-kiekot mulle on jostain niin hemmetin vaikeeta. Saa auki tosta kun vähän tarraa saavi pois, niin sen saa auki, kun jostain syystä R-kiekot on hemmetin helppoa ja kapteen nyt se pitäisi lähteä tosta auki, mutta mulle jostain syystä Siberiat ja CD, että ei aukee, niin nyt ei aukee melkein. Millä pitääkö vielä tosta? Nyt se taitaa aueta kohta. Kato kun auki. Tarrat. Mä ymmärrän, että miksi näin. Mutta sanotaan tämä tuoksu ensin. Mitä vittua. Joo. Tuoksu on semmonen Fight Dry. Perushaju ydinjäte. Pussukat on tommosia Siberian pusseja. Ja nikotiinia tässä, onks tässä 43 mg, mutta pussit on tommosia, otetaan se 1 pussi. Otetaan kiekko kiinni, pussit. Nää on tämmösiä perus CD:n kokoisia pusseja. Että on kyllä, ei silleen oo täyteläisiä, kaput ja muu silleen on täyteläisiä, mutta tässäkin pikkasen tyhjää tilaa on täy silleen. Ite en pistä nyt tätä kielellä huuleen, kun ei makuumuskat menee, mutta taidellaan tää pussi. Mä pistän kielellä semmosen nuuskat, jotka pystyn pistämään, että nikotiinipussit menee ja pienemmät kapteenipussit ei oikein mene, mutta pistetään sinne. Tää Siberia, tää potkii silleen melkein sama verran kuin Dengssi, mutta aloittelijoille varmaan enemmän potkii tää, että 43 mg, kun tässä on iksaa vai en tarkkaan muista ollenkaan. Mutta on kyllä hyvä nuuskaa, että jos haluat, että tuntuu ihan oikeasti, niin Siberia ja Dengssi, että mä kyllä tuun arvostelemaan mun kanavalla vielä muitakin. Tulee Haaparangassa käytetään niin muita makunuuskia, kaikkia erilaisia ja sitten myös juomia sun muuta limppareita, mitä tulee ostautua, mutta ton näköisiä on vielä pussit. Laittakaa kommentteihin, että kommenttiin jotakin, että mitä nuuskaa mä voisin arvostella, että jotakin erilaista. Kun nää mitä mä nyt arvostellut, niin näitä saa ihan mistä vaan, että ei oo oikein semmoista erikoista. Laittakaa kommenttia, että mitä erikoisnuuskaa arvostelisin sitten kun käyn tuolla Haaparangassa joskus. Niin
kun näitä Siberia Denksit enää ihan norminuuskia, että arvostelenpa tämän nyt tänään, mutta arvosanaksi voisi antaa tälle se 5/5, koska poraa ihan mukavasti ja näin, mutta eikä tässä tämmönen nopea arvostelu tästä tuotteesta ja kävellaan sitten ensi videon parissa, se on sijasti moro.